Heitetään päältä vaan. Päivää! Fuck it up, don't get... Oi. Jees, terveys vaan rakkaat katsojat, tervetuloa uuden videon pariin tosiaan. Mä olisin olla tätä matsin nimeksi, että hämähäkki tai hämähäkkimies konepelillä tai hämis konepelillä tai jotain, mutta hitto mä en saanut sitä teille pikkukuvaa, koska se replay oli jo vanhentunut, niin mä laitoin sitä tämmötteen otsikon, mutta oli silti ihan hemmetin hyvä matsi ja varmasti tulee enemmänkin videoita nyt, kun pelataan Airin kanssa. Airin kanssa duoa. Jos ihmettelette, miksi on noin vähän pisteitä, niin tää ei ole tosiaan mun main accountilla. Me pelataan Airin kanssa noilla alt-accounteilla ja farmataan niitä tsemppäriä, että saa niinku monta akkoontia tsemppäriä. Sitten teen tästä samalla teille videoita. Mutta ei kai siitä. Supporta Creator-koodi on Pallo2. Ja tosiaan, jos haluatte osallistua arvontaan, niin tulkaa tosiaan, vennatkaa setki, niin tulkaa tosiaan meikäläisen miksi tää ei näyttää mun jutska? Niin tulkaa tosiaan meikäisen Discord-kanavalle, se löytyy deskistä, support-koodi kanavalle, ja laittakaa tänne, kun olette ostanut jotain mun koodilla, esimerkiksi tässä, niin te olette mukana V-pukkien arvonnassa. Toissapäivänä arvottiin just 1000 V-pukkia, ja seuraava arvonta on sitten 31. tätä kuuta, eli tämän kuun viimeinen päivä. Eli muistakaa se tunkasta sitten tonne. Mutta ei kai siinä, jos tykkäätte tämän kaltaista videosta, niin laittakaa se tykkäystä videolle, se on melkein ainoa tapa, millä voidaan saada Mikkiksen videot joskus vielä trendaaviin. Mä oon trendaavissa videoissa varmaan hitto 1,5 vuoteen, mitä se olisi ihan mahtavaa. Mutta ei kai siinä sen enempää. Eiköhän mennä itse videon pariin. Ja muistakaa ottaa myös Airin kanavat haltuun. Mä laitan nekin ne deskiin. Heipä hei, heipä hei. Mikkis-levoa, haju aivan hirveä. Kaunista laulantaa. Tuli ihan lapsuus. Tuli lapsuus mieleen, kun oli vielä nuori tyttö. Nuori tyttö. Ai. Eikö ne vaihtaa sukupuolta tässä välissä? Kyllä. Vähän miekalla nipsis napsis siitä. Mutta vaan toisinpäin. Ilman hiljaa. Okei. Joo. Ehkä me ollaan vaan hiljaa. No, mä otin ihan järkyttävän lämmön. Itekin. Herran Jeesus, kun kaverit pisti mestä. Mulla on 4 tappoa harmalla AK:lla. Mulla on 4 tappoa kans. Ei mulla kuteja. Ei mitään. Ei mä tarvii. Mesta palaa täällä, ei. Mä tarviin nyt pelastusta. I'm coming. Wait. Oi mä sain aseen. Nice. Mä tuon sinne. Tässä tappoa. Ai. Mua jahtaa. No niin, voitetaan tää Airin. Herran jumala, taimi valottaa. Mitä hemmettiä? Nyt kutee mulle missään aseessa mitään. Tossa on... tulee lisää. Tuu tänne. Mulla alkaa jo kutea. Kill confirme, kato siitä kudit. Mä tuhotan tällä porukkaa, mitä? No niin, jossain lähellä. Nyt me splitatti. Missä sä oot? Siellä. Mennään katolle. Missä nää on? Mikä meissä ne? Osuu 40 laviolle keskiniin. Kuka ajelee autoon tän? Jaa. Tosta on rekalla ei. Nipsis, nipsis, nipsis. Din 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 din. Mikkis neuvoo jätteitä, haju hirveä. Mä noin muuten ajasti tää mun kananpaistoa. Tuvi, jos sä oot livessä, voiks mennä kattoo paljon mun kananpaistumessa on aikaa? Mä otan sen legit ihan jonkun ajan vaan päästäni. Mikutsi, moro. Vitsi miten ärsyttäviä äijät, tulkaa nyt haastamaan. Onkohan Suvi... Onks sulla haittaa hauleja tää arskankoja? Mulla on 3 kutia lippassa haulekossa ja 500 aarassa. Voi hitto, no haetaan nää. Täällä alhaalla. 12 minuuttia, Hannes on sen väärä ajan. Ei, mä muin ohi. Präkätte, präkätte. Paskottaa aina. Tehdään pallo. Toinen ihan ykkönen. Präkätte toinenkin. Hei, mun pukunit kaikista. Ei. Hitto, mä oon ottanut nää väärin päin nää mun aseet inventoriin. Voi hitto. Hei, mä typpään alas. Mä hyppään alas. Multa sais pari kutia. Mä oon pakko nostaa sitä kanaa aika. Mennään missä, mua pelottuu. Noniin. Niin tosta kuti. Näilläkö mä ounaan nää? Hitto et mä jäädyin tossa. Joo, äkkiä mun 2 kertaa ohi sitä yhdestä äijästä. Joo, sama. Ja sitten mä olin ottanut AK ja MK vielä väärin inventorislottoihin. No niin, villit kudit. Hyvä arska. Se poikaistu siinä vieressä. Nyt pitää 200 ja ampua harmaalla haulikolla. Nice. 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 Äijä paskantaa höyryävän läjän päälle, tulee lisää kohta. Ota SMG, ota SMG, jos olet kuteen arskaa. Mikä näistä on SMG? Se vihreä tossa. Siinä vasemmalla lyhyt patukka, no ne. No ne, missä sun korttia? En mä arsta kerro. Aa. Mitäs salilla käytiin ne miltä? Salit on kiinni. Mikä jos muutenkaan? No niin. Mikäs sun seuraava plääni? Revaataan, otan 30 pompeja. Tuolla olis violetti SMG, mä haluun ton. Ventelä. Tässä näette miten vaikeasti revauksen voi tehdä. Heilu mossen hännäpää, silmiä se korventaa leilu. Eihän tule lisää. Se on muuten chilisplashitkin. Nyt pitää paskantaa päällä. Iso höyryävä läjä. Kuvittele, että vastustaja on Mikki. Kuvittele. Mikkis tulee seinä ihan perseestä koko ajan. Nyt 200. Lil Dad, yritin päästä inttiin, mutta ei huolinnu mua 3 kutsuntojakaan jälkeen. Kun mulla on sokeritauti, niin ei huolinnu mua. Eli en oo käynyt inttiä. Juu, juu, oleva. Kiitos, et mukana. Nois. Äijähän on liekeissä, come on! Pitää enemmänkin tuolla prepata äijää, niinku et... Mietit sun vaikka ku adepoi tai joku, niin herranjumala äijähän laittoi höyryävät läjät naamalle. Ja vielä aseet kotiin kuljetuksella tohon noin. Jep, mä tilasin Goldista. Tuu heittää sulle vähän siliplätsiä. Joo, mä yritän saada auton mielestäni. Aa, se on myömmäs. Tossakin on iso muuta. Niin, lemu mennään. No niin, ota ne... No, mulle mahtoo nää 1 mini, voidaan mennä vaan alueella. Joo, mennään. Hei, tossa päällä on liikellä. Jep, sulla tänne. Peräkää. Ihan ykkönen. Tuus perä. Tule, mennään. Heitetään päältä vaan. Päivää! Oi. Lähtikö heppu? Ottaako joku klippiä? Joku ottaa klippiä nyt. Heppu lähti servulta. Mä kattelin siinä koneperille, moro. Mitä äijät? Oi. Siinä on silisplässyäkin. Heppu jäi siihen konepellille. Sillaamaan. Ei saakeli. Joku ottaa klipin tosta. Ja lähettää se jonnekin Fortnite-videokanavalle. Tässä on noita hanskat. Ne tuu tulen tänne. Niin joo, tuo kyllä. Ne rupee ihan poraamaan. Änyten. Missä ei ole? Ammut siellä. Kaveri yritti sieltä sivaltaa sniperillaan. Hän löytis plässejä. Niitä porataan. Jostain muualtakin. Räkätty toi punona. Nois. Jos puuntakaan ampuu. Ei ammu enää. Ampu. Sen poikaystävä siinä alhaalla myös. Räkästä. Kaikki jäi. Eli Airihan se tennetää, heilu Airi hännäpää, heilu... Ei siis Mosse hännäpää, ei sulla varmaan häntää. Muuta kuin etupuolella. Niin. Se on kyllä yhtä pitkä, niin se saattaa hämmentää joskus. Kyllä. Vedetään sit se kohta, kun yhdytään, niin... Joo, voidaan yhtyä tässä kivellä. Tässä on mukavan tasainen pinta. No niin. Oh. Täällä on 2 tai 3 tyyppiä. Mennäänkö vaan alueelle päin? Jaa. Onks sulla hanskat? Oo. Onks sulla? Oo. Mä en vasta kiinni mistään. Low messi kapelli. Mä oon tehnyt YouTube-videon mun asetuksista. Kiitos paljon Suvi. Hämissyttää konetteliin. Joku lähettää ton klippiin ihan uskoon Fortnite-videoihin. Mitä sisällä? Ei räädetä boksia. Okei, nyt mennään. Räkättä. Toinen jäi. Räkättää. Mitä tää heppu puuhailla? Ihan lovi vaihtia. Nois. Silisplässejä. Ai siis sulla oli jo. Joo. Tässä täällä revattiin. Jep. What? Mihin se meni? Varo. Laittia tohon mustaan skiniin. Okei. Onks sulla infoa näistä? Oo, tässä mun päällä on. Tässä on 2 eri tiimiä. Ne täytyy sillata. Tää monta pitää mennä voittaa YouTuben takia. Meillä on haitti. Nois. Tohon kräkätty melkein. Tota on 10 siellä tielellä. Tää rotaa samalla alueellekin. One eternity later. No tossa menee. Ää, 40 vaihtia lisää. Ai vitsi, sen poikaista ampuu mua perseensä. Ja täälläkin on uusi tiimi. Nyt täytyy sillata, täällä on joka puolella. Tässä boksaa soolo. No puskaa meni äi. Räkätty tää puska ei. Varo, tulee se HG. Tai yrittää ottaa HG. Juu, tää on lovi. Varo, tässä on päällä 3 tyyppiä. Yksi jäi. Sillaa. Herra jumala, mulla on aimi palskaa. Tää on lovi ääri. Ihan lovi jäi. Nois. On myös seinän läpi kentällä. Tässä alhaalla on vieläkin jossain. Tai en tiedä lähteekö ne muualla. Mulla ei tässä surround niitä hemmetin visual soundeja, niin mä en näe. Tällä ei mullakaan. Eli siis Mikkis tykkää temmeltää, heilusi sun hännän päälle. Aha! Aha! Mistä hemmetistä? Sieltä tuolta puildeltä mistä äsken oltiin. 60. Kräkättö. Joo, ihan ykkönen kaveri. Jäi. Eppu tuli ja lähti. Samaa hengenvetoa. No niin, jossain on vielä sitten 2 kokonaista tiimiä. Toista on legit puskassa. Olisiko tossa puskassa joku? Ei, täällä on joku hemmetin puivi. Aha, täällä. Äijä olis yksi siellä. Toinen, joo mä puskin. Toinen kräkätti toi valkoinen se hiilet. Menee kannata ehkä... en mä tiedä. Kräkättää. Meillä pitää vaihtia. Se kaveri tulee sun päälle. Jäi. Oi sellaista, oi. Pitää laajentaa boksia. Onks meillä splasheja, On. Tossa ei ole yhden. Niin se yks tosiaan jäi johonkin, mä en tiedä repasko se siihen. Joo. Ai mitä joku hetki mun... mä käytän metallilla pelämään. Pitäisikö me vaan rotaa alueelle hämiksinä? Varmaan joo. Kavereiden aina. Ai hitto meikä otti fooliin. Onko sulla mitään hiili? Iso. Vedä se... ai saakeli. Vedä se jossain hyvässä kulmassa, et ne ei saa suhun mitään laaseria. Mulla on vielä yksi iso sitten meillä. XT-maus mahdollisuus. Mennä kuilta nukkumaan. Kaunista. Juu, mä oon harjoitellut. Ja jos me tää matti voitaan, niin mitä käydä toi honnoin. Nois. Hulluin matsi ikinä. Niin, tai Airilla oli kantasaappaat tai jotain. Tai sitten hauskin matsi ikinä. Tai että Spider-Man jäi konepellille, en mä tiedä. Se oli kyllä. Kyllä saa hyvän intoon. Säkät tuota mun päin. Yksi jää jopa alueessa. Ihan lovi. Jep. Tää on joo. Ei mä tipuin alas. Mikä meininki äijällä? Yksi jäi. Nois. Tänne jäi toinen. Mikä meisseli? Jos olis mun alapuolella on tää viimeinen. Pitää vaan katsoa, et se ei tiputa meitä, vaikka meillä onkin hännittyä. Ei sun tässä mene. Ahai. Let's go. Monta frackia äijällä on? 17. Näis, 29 pommi, mulla on 12. Vaikka chatteista niin nääkkää. 3 voittoa putkeen. Pentele. 31 akkusia. Tää vaikka tuo plöjä 7600. Pentele, nyt oli kyllä hyvä matsi ja mielenkiintoinen. Jep. Katsotaan se hämisklippi. Joo, se pitää katsoa. Tätä näkee statsit. En mä haluu reporttaa ketään. Ja musta sit oli jätetty. No niin, hämisklippi kyllä pitää vielä katsoa. Kiitos seurauksesta.